Hei, nimeni on Fjodor Baranov ja tämä on Viikon Venäjä, tärkein uutinen Venäjältä. Tällä viikolla Krivoi-Riihessä tapahtui suuri tragedia. Venäjän ohjus osui asuinalueelle ja lentokentälle. Kuoli 9 lasta ja yhteensä 19 ihmistä. 68 loukkaantui, heistä 40 vietiin sairaalaan. Venäjä sanoi, että isku osui ravintolan, jossa oli sotilaita ja ulkomaisia ohjaajia. Mutta Ukraina sanoi, että tämä on valhe. Isku osui siviileihin. Presidentti Zelenski sanoi, että tämä on todiste siitä, että Venäjä ei halua rauhaa. Kaupunki julisti 3 päivän suurun. Ihmiset tuovat kukia ja leua rikotuille leikkipaikalle. Kiitos katselusta, nähdään ensi viikolla.